Toivotetaan tervetulleeksi Rautalammin kunnanjohtaja Risto Niemelä, joka on ollut tärkeä voima peruskorjauksen toteutumisessa. Arvoisa ministeri, hyvät kansanedustajat, hyvät kutsuvieraat, opettajat, nykyiset ja vanhat, hyvät oppilaat, hyvä juhlayleisö. Me iloitsemme kyllä tällä hetkellä siitä, että teillä, arvoisa ministeri, on ollut mahdollisuus kiireitteni keskellä saapua tänne Rautalammille ja meidän juhlaan. Tervetuloa. Rautalammin kunnan puolesta minulla on ilo toivottaa tervetulleeksi tähän juhlaan kaikki te muut kuntalaiset ja monet muut henkilöt, jotka olette vaikuttaneet siihen, että meillä on uusi peruskorjattu lukio. Tervetuloa oppilaiden ja opettajan lisäksi. Erityisesti olette te suunnittelijat, urakoitsijat, meidän teknisen toimen viranhaltijat, joita haluan kiittää kyllä tässä yhteydessä perusteellisesta valmistelu-, suunnittelu- ja rakentamistyöstä. Pohjois-Savon liitto, ELY-keskus ovat tukeneet tätä meidän hanketta ja tätä on ollut mahdollisuus viedä sen johdosta eteenpäin. Käteenlähtöinen suunnittelutyö on merkinnyt sitä, että vanha ja perinteinen yhteiskoulu ja lukio on saanut toiminnallisen ja uuden ajanmukaisen ilmeen, jota olemme voineet ihastella. Uudet ulkoiset puitteet ovat erinomaiset päivisin ja illoin tapahtuvalle monimuotoiselle opiskelulle ja lukion muulle käytölle. Lukion peruskorjausremontti varmistui kunnanvaltuuston päätöksessä kesäkuussa 2013. Ja työ oli valmis tänä syksynä ennen koulua. Mekin joudumme ottaa velkaa 4 miljoonaa euroa ja olemme tähän mennessä saaneet tuosta luvatusta 900 000 eurosta valtionavustusta toistaiseksi 230 000 euroa. Odotamme, että saamme loppuerän joko tänä vuonna tai myöhemmin. Päätöksessään kunnanvaltuusto halusi katsoa pitkälle tulevaisuuteen ja turvata kuntalaisille hyvät perus- ja lukiokoulutusmahdollisuudet siten, että meidän nuoret voivat pääsääntöisesti opiskella niin halutessaan omassa lukiossaan kotoa käsin. Pitkien etäisyyksien suomalaisella maaseutupaikkakunnalla perus- ja lukiokoulutus ovat niitä tyypillisimpiä kuntalaisten lähipalveluita, perusterveydenhuoltopalveluiden ja sosiaalipalveluiden lisäksi, joista sanoisin, että jokainen itseään kunnioittava kunta ja kaupunki luottamushenkilöineen haluaa pitää kiinni. Tässä yhteydessä emme kuitenkaan unohda teitä, hyvät eri puolilta Suomea ratsastuslukioon tulleet oppilaat. Ilman teitä Rautalampi ei olisi koko maassa tunnettu lukiopaikkakunta.
Uskon ja toivon, että teidän kautta meidät tunnetaan entistä paremmin nyt, kun lukiomme peruskorjaus on valmistunut. Me olemme olleet yksi lukiokoulutuksen edelläkävijä. Ja meillä on edelleen keskeinen tavoite lisätä markkinointia, kasvattaa vuosittainen oppilasmäärä 140 oppilaaseen, huolehtia koulutuksen laadusta sekä tehdä yhteistyötä erilaisten sidosryhmien, kuntien, oppilaitosten ja yritysten kanssa. Tulevaisuudessa tulemme joko yksin tai yhdessä muiden kuntien ja erikoislukioiden kanssa hakemaan lupaa lukiokoulutuksen järjestämiseen Rautalamilla. Ratsastukseen panostamme edelleen, mutta toimintaympäristön muuttuessa suunnittelemme samanaikaisesti myös uusia avauksia, jotka voivat palvella kuntalaisiamme ja eri puolilta Suomea tai jopa ulkomailta tulevia oppilaita. Hyvä juhlayleisö, viihtykää juhlassamme, katselkaa ympärille, käykää tutustumaan meidän opetukseemme. Ja ennen kaikkea toivon, että huomioitte myös sen, että kunnan uusi visuaalinen ilme on nyt ensimmäisen kerran esillä tuossa pääsiäinkäynnin yhteydessä. Tervetuloa juhlaan. Rautalammin keskikoulu perustettiin vuonna 1928. Alkuvaiheessa keskikoululla oli herrainkoulun leima, koska koululla oli varakkaampien rautalampilaisten perheiden tuki ja koulussa oli vähävaraisten perheiden lapsia vain vähän. Väkeä oli kutsuttu koolle vuonna 1950 neuvottelukokoukseen tärkeän kysymyksen äärelle. Oli ilmaantunut tarve muuttaa kolmiluokkainen keskikoulu viisiluokkaiseksi keskikouluksi. Kutsukirjeessä tuodaan esille tahtotila, jotta mahdollisimman moni paikkakuntamme lapsista voisi suorittaa keskikoulun tutkinnon. 3-vuotinen tutkinto ei sitä vielä mahdollistanut. Ja näin tapahtui. Ja laajeneminen merkitsi uuden koulun rakentamista. Silloin rakennettiin tämä koulutalo ja koulunpito tässä alkoi syksyllä 1954, 60 vuotta sitten. Vuonna 1961 tuli keskikoulusta yliopistoon valmistava yhteiskoulu. Koulun ensimmäiset valkolakit saatiin keväällä 1964. Nämä ylioppilaat olivat viime kevään lakkiaisissamme ensimmäisinä riemuylioppilaina. Enimmillään tässä rakennuksessa on ollut 498 oppilasta, aikamoinen joukko. Mutta kun siirryttiin peruskouluun 1975, tähän rakennukseen jäi 94 lukio-opiskelijaa. Kuulimme nyt Lohto-nimisen laulun, jonka esittää musiikin valinnaiskurssin ryhmä. Ryhmässä on opiskelijoita kaikilta vuosikursseilta.
sillä saattajani on vasta syntynyt. Yksi pieni elämä lähti pölyn kuudelmaan, vaikka tuhannesti kaadut, ei sua voi haavoittaa. Yksi pieni elämä, suuri valo sisällä, katson hiljaa nukkuvaa. Sillä saattajani on vasta syntynyt. Yksi pieni elämä, suuri valo sisällä. Katson hiljaa nukkuvaa, katson lohdun kantajaa. Pidän aina lähellä, kuljen matkan vierellä. Sillä saattajani on vasta syntynyt. Monissa lukioissa on etsitty omaa erikoistumisalaa tai painopisteitä. Rautalammilla tässä onnistuttiin hienosti vuonna 1997. Ratsastuslinjan perustaminen pohjautui paikkakunnan elinkeinoihin ja näissä perustamispäätöksistä henki, eteenpäin menemisen ja kehittämisen halu. Päätöksistä näkyy, että tavoitteeksi oli asetettu laadukas lukiokoulutus. Tätä varten oli ratsastuslinjaa vartenkin rakennettu asianmukaiset puitteet ja hankittu alan ammattilaisia opettajiksi. On muutamia tekijöitä, jonka vuoksi ratsastuslinja toimii menestyksekkäästi ja vetää opiskelijoita ympäri Suomea. Ratsastuskeskuksen läheisyys tuo mutkattomuutta ratsastuslinjalaisen päivään. Keskukselle voi siirtyä jalan tai pyörällä hetkessä ja oman hevosen hoitaminenkin onnistuu hyvin. Usein saamme palautetta välittämisestä ja hyvästä huolenpidosta, jota nuori tarvitsee, etenkin kun ei asu kotona. Ratsastuksessa hienoa on ihmisen ja hevosen vuorovaikutus ja yhteistyö. Hevosen selässä ja hevosen hoitoon paneutuessa maailman murheet haihtuvat. Ja siellä irrottautuu lukio-opiskelun paineistakin. Vahvaa on myös harrastukseen liittyvä yhteisöllisyys. Saman henkisen kanssa syntyy kumppanuutta ja ystävyyttä. Toinen erikoisuutemme on koulun satulateatteri. Vuosittain me katsojat olemme saaneet hienoja elämyksiä.
Teatteri-ilmaisun kursseille osallistuneet opiskelijat ovat varmasti myös saaneet vertaansa vailla olevia elämyksiä ja uusia taitoja näyttelijöinä, laulajina, lavastajina, puvustajina, ääni- ja valotaitajina. Onpa Satula-teatterimme kokannut useita palkintoja nuorten teatterifestivaalien katselmuksissa. Päättäjiltä ja kunnan johdolta on tullut myös viime vuosina täysi tuki lukion ja ratsastuslinjan kehittämiselle. Lukiotoiminta on nähty kunnassa tärkeänä koulutuksen ja myös koko kunnan elinvoimaisuuden kannalta. Nyt on lukiokoulutuksessa ilmassa muutoksia. Ministeriö on ilmoittanut, että järjestämisluvat tulevat uudelleen harkittaviksi. Rautalammilla ei ole jääty odottamaan ja katsomaan, miten käy, vaan asiat on otettu omiin käsiin. Päättäjämme linjasivat rohkeasti, että lukio tarvitsee ajanmukaiset uudistetut tilat. Myös näillä toimivilla, muuntautuvilla ja viihtyisillä tiloilla halutaan varmistaa, että täällä järjestetään lukiokoulutusta tulevaisuudessakin. Meillä on pätevät opettajat, ihanat opiskelijat ja monia hyviä yhteistyökumppaneita. Nyt myös puitteet ovat kunnossa. Suhtaudumme luottavaisesti tulevaisuuteen. Nuorille järjestetään laadukasta lukiokoulutusta jatkossakin Rautalammilla. Taasko hiihtää? Nyt on loistava sää hiihtää. Ylös näin vaan. Hop, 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 hop. Hei, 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 Suomi voiton vei. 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 Hei. Huhtikuu. Ei taas hiihtoa. Mutta me kaikki rakastamme hiihtoa. Hiihtotaitoiseen talvisodan. Ylöspäin vaan. Anulle. Hei, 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 Suomi voiton vei. Hei, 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 Suomi voiton vei. Hei, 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 Suomi voiton vei. Hei, hei, hei.
enää. Isoisännekin on tehnyt niin. Te teette tästä kasvikansio. Telluri, lantaani, telluri, lantaani, astatiini. Ja huomenna osaatte kaiken takaperin ja ylösalaisin. Oi järjetön! Ei niitä eläimillä ole tuollaisia jalkoja. Etkö sinä yhtään ymmärrä mistään mitään? Mä oon ihan alkeellinen ja pielessä koko työ. Hyi, Viitonen. Silloin. Onko sinun kädessäsi jokin hermovika vai? Onko tässä oravan kalvo? Joka tapauksessa. Tässä on takia pilkkoja kuin jossain paisetautisessa. Viitonen. Pablo, näytäpäs nyt. Sinä oot täysin kaheli. Ei kukaan voi tuommoista piirtää. Pilailet sinä kustannuksella. Sinä ruupaa jättää luokallasi. Ja mitäs perunan viljelijä voi makua? Onko korvassasi jotain ongelmaa? Mikä suttupaperi sinulla tässä oikein on? Ei tee uusiksi, ei tommosia suttuja täällä tunneeksi. Aksel. Mitä tämä on? Alastomia naisia rehtoria minun puolesta. Nyt sinä painat suoraan päätä rehtorin kansliaan. Saat olla erotus tästä minun hienosta lyseostani. Ulos. Heti.
No, hyvä, nyt tuli. Niin, joo, vähän oli ääniongelmia, mutta saatiin tuo nyt melkein toimimaan. Selvä. Nyt onkin aika sitten toivottaa tervetulleeksi juhlapuhujamme opetus- ja viestintäministeri Krista Kiuru. Se on se yhdessä varttumisen tie, joka tarjotaan. Minusta se on hieno tapa nähdä, että kyllä lukio on paljon enemmänkin kuin koulu. Lukioissa me emme opiskele vain koulua, vaan elämää varten. Ja erityisesti tämän päivän lukiossa olisi tärkeää, että opiskelijoiden ajattelun ja elämäntaitoja voitaisiin vahvistaa. Sen sijaan, että me murehtisimme aikuisina aina, että onko vaikka supiinin osaaminen hallinnassa, tiedetäänkö banaanikärpästen lisääntymisestä kaikki, vaikka differentiaalilaskenta. Paljon tärkeämpää on se, että lukiovuodet jäävät meille mieleen siitä, että ne ovat tarjonneet ainutlaatuisen paikan varttua myöskin aikuisiksi. Ja nuorten esitykset tässä juhlassa kertovat kyllä omaa kieltään siitä, että täällä teillä on ainutlaatuinen tapa saada opiskelijat omalla panoksellaan näyttämään, että täällä lukiossa on hyvä henki ja jokainen voi olla osa sitä yhteisöä, jossa sitten eletään ja hankitaan itselle sitä yleissivistystä, joka on tietenkin lukion kaikkein keskeinen tehtävä valmentaa jatko-opintoihin, eikä siinä silloin ole jatko-opintoihin valmentamisessa kysymys vain yksittäisten oppiaineiden sisällöstä, vaan siitä, että nuoret saavat valmiuksia kohdata, olla mukana yhteiskunnan laajemmassa arjessa, huolehtivat omasta lähiympäristöstä, kauemmasta ympäristöstä ja myöskin osaavat ja oppivat tarkastelemaan asioita monenlaisesta näkökulmasta. Sitä, että he kasvavat aikuisuuteen ja elinikäiseen oppimiseen ja itsensä jatkuvaan kehittämiseen. Eli lukio antaa eväitä elämää varten. Ja ehkä on hyvä muistaa, että jos ja kun toivon, että me emme opiskele vain koulua, vaan elämää varten, niin kai se iso kysymys on se, että kun koulu on jo osa elämää, niin ei kai se elämä sitten vasta koulun jälkeen ala. Ja tätä kautta on hienoa nähdä, että täällä lukiossa tuntuu, että se elämän mausteisuus on jatkuvasti läsnä. Hyvät kuulijat, ei ole ihan sama, mitä me lukiossa tehdään, kun ajatellaan sitä, kuinka paljon meidän henkilökunta viettää aikaa lukiossa tarjoten ne oppimisen puitteet. Mutta samalla ei ole ollenkaan sama, mitä nuoret tekevät, kun he lukiossa käyvät. Eli voi sanoa, että se tuntien määrä, joka lukiossa vietetään, on tärkeä. Nämä ei ole vain toimistotiloja, joihin tullaan sitä päivää suorittamaan. Tämä ei ole mikään säilytyspaikka nuorelle sukupolvelle ennen kuin he lähtevät kotoa maailmalle, vaan koulussa on kysymys siitä, että jokainen ajattelee, että hän kelpaa osaksi tätä yhteisöä. Vielä en ole päässyt muuta kuin ovesta sisälle, mutta eilen kävin niin sanotusti
opetusministerin tarkistuskierroksella, kun meillä näitä piispanvierailuja ei ole, niin joudun sitten itse käymään aina vähän kierroksella ja kävin tuolla pääkaupunkiseudulla yhdessä alakoulussa ja minua hirveästi kosketti se, että heidän yhteinen tilansa siellä oli takka. Ja mä uskon, että te olette omalla tavalla ratkaisseet sen, että miten se kodinomainen, lämmin ilmapiiri voidaan rakentaa. Perustuuko se johonkin yksittäiseen fyysiseen symboliin vai onko se jotain muuta? Sillä musta ei ole niin suurta merkitystä, vaan sillä, että kouluyhteisössä on hyvä ja turvallinen toimija. Täällä on hyvät työskentelypuitteet ja sitä kautta opetukseen tulee sellaista tänä päivän nuoria motivoivaa tarmoa. Enkä syystä puhu teille siitä, että lasten ja nuorten pitäisi voida kouluissa hyvin. Koulujen pitäisi olla turvallisia ja jokaisella pitäisi olla tunne, että koulu tarjoaa turvallisen, kotoisen ja lämpimän ilmapiirin tulla, jossa jokaisella on oma paikkansa. Koska eilen me saatiin suru-uutisia. Yhdessä lukiossa Suomessa tätä turvan tunnetta järkytettiin kovalla kädellä. Ja sellainen, että yksi on tänään jo heillä joukosta pois. Ja he menee käytännössä näillä näppäimillä 3 sitä surujuhlaa yhdessä viettämään siitä, mitä eilen tapahtui. Kertoo siitä, että kun toisessa koulussa nuori puukotetaan kuoliaaksi, niin sen takia ei ole ollenkaan sama, minkälaista muutakin kuin matematiikkaa, äidinkieltä, riittävä määrä ruotsia, englantia, reaaliaineita me tarjotaan, riittävä määrä liikuntaa ja ihan varmasti riittävä määrä taideaineita. 18 ainetta kaiken kaikkiaan, mutta se ei kerro vielä mitään meidän nuorten osaamisesta. Yleissivistävyys on sitä, että jokaiselle tulee tunne, että täältä hankitaan myös taidot, jatko-opintoja ja sitä nuoren elämänpolkua varten. Ja siksi on niin suuri sääli, että jos koulussa ei viihdytä ja koulu ei ole yhteisöllinen paikka, se vaarantaa kaikkien turvallisuuden tunteen pitkälle juoksuun. Ja siksi mä oon iloinen, että kaikesta säästöistä ja muista huolimatta Suomessa aletaan ottaa vakavasti se suuri hätähuuto, joka meidän nuorilla on. Meidän toisen asteen opiskelijat ei voi paikotellen hyvin. Yksistään mun aikana on 2 silmitöntä väkivallantekoa ollut. Ja sitä ennen jo monta. Ja kuinka paljon me tarvitaan lisää, kun me poliitikot mielellään kinataan siitä, että tarviiko esimerkiksi toisen asteen opiskelijat oppilashuolto lakia, tarvitsevatko he koulukuraattoreita tai psykologipalveluita toisella asteella. Mä oon tosi iloinen, että tätä suurta tuulta vastaan on helppo käydä, koska perusteet on kunnossa. Ja olen todella iloinen, että me varmistimme nyt pikkusen alle vuosi sitten, että todella jokaiselle toisen asteen opiskelijalle kuuluvat myöskin kuraattori- ja psykologipalvelut. Näinä tällaisina synkkinä suruhetkinä niitä on helppo muistella, koska tiedetään, että olemme osanneet tehdä oikeita valintoja. Hyvät kuulijat, toinen keskeinen kysymys, kun pohditaan lukion yleissivistystä, ei liity myöskään siihen, että kuinka monta tuntia äidinkieltä, kuinka paljon kirjallisuuden klassikoita tai kuinka paljon esimerkiksi teemakirjoittamista pitäisi osata. Vaan toinen liittyy siihen, että miten me saisimme lukiolaiset kokemaan motivaatiota opiskella. Meidän peruskoulun tienhaarassa oleminen on näyttänyt tällä kansakunnalle, että lasten ja nuorten osaamistaso on laskussa, motivaatio on hukassa ja koulua kohtaan tunnetut positiiviset asenteet ovat kadonneet kaikilta muilta, paitsi niiltä, joiden vanhemmat ovat saaneet käydä korkeakouluun.
miten tässä on päässyt käymään näin. Ja se haastaa meidät kaikki näkemään, että jokainen nuori on niin tärkeä. Ja se, että hänellä olisi halua oppia oppimaan. Ja siksi nyt kun kentällä odotetaan kuumeisesti lukion tuntijakoa, niin ei lukion tuntijako ratkaise mitään näistä tämän ajan suurista haasteista. Se on vain ohje siitä, että mistä se yleissivistävä sisältö koostuu. Se on tärkeää sen takia, että opiskelijat tietävät, että he saavat riittävät yleissivistävät ainekset niistä oppitunneista, jos opetetaan. Mutta miten me varmistetaan, että lukio on jatkossa paikka, jossa opitaan oppimaan, jossa jokainen saa niin paljon eettistä herkkyyttä ymmärtää myös toisen ihmisen asemaa, välittää toisesta, ja jossa jokaisella tulee tunne, että hänen elämällään on tarkoitus. Ja siinä mielessä amerikkalaiset, vaikkei sitä koulujärjestelmää millään muotoa voi hyvänä pitääkään, ovat onnistuneet siinä, että jokainen nuori kokee, että koulussa tietää, missä mä oon hyvä. Ja nämä nuoret, jotka nyt tässä esiintyvät, kertovat omaa kieltään siitä, että teillä täällä lukiossa jokainen voi saada niitä elämyksiä, että hän kelpaa tämän hienon juhlayleisön eteen esittämään parhaimpaansa. Ja musta tällaisia onnistumisen yhteisöllisiä hetkiä, jossa kukaan ei tipu korkealta, vaan kaikki saa sitä itselleen sitä vahvistusta, että on tärkeää. Niin näitä me tarvitsemme myöskin sen tuntijaon lisäksi. Ja sen takia, jos ja kun saamme ensi torstaina valtioneuvostossa tuntijaon hyväksyttyä, niin sen jälkeen meidän täytyy aloittaa lukioiden uudistaminen. Eikä sillä ole mitään tekemistä yksistään sen tuntijaon kanssa, vaan samalla tavalla kuin peruskoulu nyt uudistuu niiltä toimintatavoiltaan, toimintakulttuuriltaan ja toimintaympäristöltään, niin myös lukioissa samantyyppinen uudistustyö on tarpeen, jotta se lukion keskeisin tehtävä toteutuisi. Ja sen takia meidän pitää pystyä puuttumaan siihen, että lukiot ovat ei vain yksilöllinen oppimisen paikka, vaan myöskin yhteisö, jossa yhteisönä opitaan. Hyvät kuulijat, yksi tämän ajan haasteista ei ole vain yhteisöllisyys, motivaation puute tai kouluviihtyvyys, vaikka en halua vähätellä sitä, että PISA-maista peruskoulun suhteen me emme laskeneet vain osaamistasoltamme, vaan kaikkein suurin ja kylmin suihku tuli siitä, että 10 OECD-maiden joukossa Suomi sijoittuu peruskoulun kouluviihtyvyydessä sijalle 4 huonoimmasta päästä. Siitä kansakuntana ei ole paljon puhetta riittänyt. Mutta se haaste, joka meille tulee lukiossa toimintaympäristön haastamiseen, se on vähintäänkin yhtä iso. Lukiot ei enää jatkossa pysty olemaan niin kuin lentokoneita. Please switch off your electronic devices. Siis pannaan kaikki elektroniset laitteet kiinni ovella ja palataan 7 tunnin jälkeen asiaan. Tällä ei aikuisiakaan työpaikalla kohdella. Mun kummityttöni isä on sorvilla töissä tehtaassa, niin hänelläkin on kännykkä jatkuvasti online, kun soittaa, niin aina hän vastaa. Miksi me oletetaan, että se sukupolvi, joka on syntynyt digitaaliseksi, että me voidaan sanoa sille online-sukupolvelle, joka paheksuu meitä aikuisia ihmisiä, että me lähetetään vielä niitä tekstareita, haaskataan rahaa, kun he verkossa on jatkuvasti online, pannaan vähän WhatsAppia tai vaikka sieltä Viiperistä viestiä menemään. Ollaan jatkuvasti reaaliajassa yhteydessä maailmaan. Niin ei sille sukupolvelle riitä selitykseksi,
että me vielä harjoittelemme, kun heille nämä digitaaliset palvelut on osa yhteiskunnallista toimintaa. Siksi me joudutaan myös kansakuntana kasvamaan siihen, että lukiotkin sähköistyvät ja digitaalisia aineistoja voidaan käyttää hyväksi. Ja mulla on ollut sillä tavalla kiittämätön tehtävä, että kun aloitin opetusministerinä, niin mulle tultiin heti tietenkin kertomaan, että 2016 kirjoitetaan sitten nämä sähköiset ylioppilaskirjoitukset. Ja tietysti se henkilökohtaisesti pelottaa, koska moni muukin on käynyt varmaan muuallakin kuin yhdessä lukiossa. Niin kyllä se todellisuus on monella tavalla meitä vielä toimintaympäristöltään haastava. Se haastaa meidät siihen, että me ollaan valmiita siihen, että tällaisia digitaalisia ainesisältöjä voidaan käyttää hyväksi. Ja 2019 kirjoitetaan kaikki digitaalisesti. Eli luovutaan siitä kynä- ja paperiajattelusta, joka on valtava määrä byrokratiaa, kun joku tarkistaa ne kaikki pitkät listat, missä on rastiruutuun mittari. Itse asiassa ei enää nykyään se, vaan se pallura mustataan, että voisi sillä mahdollisesti jollakin lukulaitteella saada sieltä luettua, että menikö vastaukset oikein. Eli kyllä tämä koko kehitys haastaa meidät siihen, että fiksut virkamiehet päättivät, että mennään sitten kuulkaa suoraan tyveen kuin latvasta, tai sinne latvasta lähdetään liikkeelle, kun juuresta ei onnistu. Ja nyt kaikki lukiot on haastettu siinä rintamalla, että sovittiin ensin, että tämä on tavoite, ja nyt ruvetaan sitten juuresta liikkumaan kohti tavoitetta. Yleensä nämä menee niin, että lähdetään liikkeelle, ja sitten jossakin vaiheessa laitetaan se ylätavoite pystyyn. Mutta en pidä sitä pahana, koska nuorten näkökulmasta tämä on ainoa tapa edetä asiassa, että myös lukiot elävät osana digitaalista yhteiskuntaa. Mutta ei se mitään ratkaise, se on vain väline muiden joukossa. Mut tässäkin juhlassa oli minusta hienoa se, että nuoret olivat tehneet videoita, oli elävää kuvaa, oli tavallista kuvaa, joka kertoo siitä, että heille se on niin luontaista tällä tavalla käydä läpi näitä tunteita ennen ja nyt. Ja me ehkä ollaan totuttu erityyppiseen esittämistapaan. Ja näin yksinkertaista se on parhaimmillaan. Joten miksi me emme antaisi Suomen lukijoille mahdollisuutta myös tällä tavalla innostua oppimaan. Hyvät kuulijat, teillä on ollut pitkä matka, niin kuin tässä äsken kuvattiin jo näissä kohdissa lukio-opetuksen kehittymistä kaikkina aikana. Ja lukio-opetus on vuosikymmenten varrella kehittynyt aika pitkälti kokeilutoiminnan kautta. Eli ensin jaksotettiin, periodeissa mentiin, mutta huomattiin, että kyllä se vaatii kurssimuotoista opiskelutapaa ja lopulta luovuttiin luokallisesta lukiosta konsanaan. Moni aikuinen tällä hetkellä kaavailee takaisin luokatonta lukiota, ehkä myös sen takia, että paikoitellen jopa 1/4 lukiolaisista alkaa käydä 4 vuotta lukiota. Ja totta kai tehokkaan yhteiskunnan kannalta se tietysti on ajan iso haaste, että onko se mahdollista, jos luokattomassa lukiossa monivuotinen opiskelu yleistyy, 4-vuotinen opiskelu näin paljon. Mutta samassa aikaa ei saa taaksepäin kierrettyä. Enemmänkin me mennään siihen nyt, että ammatillisen koulutuksen puolella ei enää opiskella myöskään sitä yhtä siiloa, vaan lähdetään siitä, että opiskellaan ne tarvittavat moduulit ja aika vapaasti haetaan se sisältö. Ja sitten siitä valmistuu sellainen tutkinto, jolla on laaja-alaisuutta pärjätä työmarkkinoilla. Ja koska tämä polku avautuu ammatillisen koulutuksenkin puolella, en ole omalla toiminnalla halunnut vaikuttaa siihen, että viedään se lukion mahdollinen valinnanvapaus, kurssimuotoisuus siinä suhteessa toisen suuntaan, vaikka 3-vuotista luokallista lukioa on huudettu jo monta kertaa apuun, vaan kyllä meidän täytyy niitä haasteita muilla tavoin lähteä purkamaan niin, että se voisi johtaa samanlaiseen tulokseen. Eli menneeseenkään ei pysty palaamaan.
Ja kun opiskelijoilla on sitten sitä omaa valinnaisuutta ja mahdollisuus rakentaa omaa opinpolkua, niin siitä aikoinaan on syntynyt lukiomuotoinen rakenne, joka meillä on ollut nyt tämän viimeisen 20 vuotta käytettävissä. Ja siihen suuntaan meillä ei ole tulossa kovinkaan paljon rakenteellisesti muutosta, mutta pedagogisella puolella me joudutaan haastamaan itsemme, koska ei lukio ole mikään sammaloituva kivi, vaan kyllä meidän pitää pystyä tässä ajassa aivan toisella tavalla elämään. Mutta en ole myöskään lähtenyt tuntijako-uudistuksessa siitä, että suomalaisen lukiolaisen motivaation onnistuisi pelastamaan se, että olisi paljon valinnaisuutta. Se on minusta väärä tie ajatella, että ihminen, joka voi valita valtavasta joukosta sen, mitä opiskelee, että se johtaisi siihen, että motivaatio säilyisi. Pikemminkin ei meidän lukiolaisia haasta se, että meillä on 2/3 pakollisia opintoja ja 1/3 niitä valinnaisia, vaan se, että me ei olla pystytty luopumaan mistään, mitä uuden kansakunnan pitäisi osata ja tietää. Sellainen perinteinen punakynäajattelu on paljon parempi motivaation palauttamisen lähde, kun me pystytään katsomaan tuntijaosta, että mitä asioita pitää vielä osata ja mitä ei. Ajatelkaa historiaa. Siellä on niin valtavasti kaikkea, jota nuorten pitäisi osata. Mutta ratkaiseeko se tällaisena internetin aikana, että me osataan kaikki yksityiskohdat, vaan se, että me ymmärretään aikaa. Niin kuin tässä hiihtosuorituksessa sanottiin, että meidän hyvä hiihtokunto, vai miten se tässä meni, niin pelasti meidät talvisodassa. Siis tämän tyyppistä kriittistä ajattelua, ajattelutaitojen hiontaa meidän pitää opettaa meidän lukiolaisille. Ja tähän pitäisi olla esimerkiksi historian opettajalla aikaa. Tänä päivänä vaan se moraalinen tuska on niin suuri, jos jää oppikirjasta vaikka 20 sivua käymättä. Sitä ei tiedä kenenkään ylioppilaskirjoitukset siinä pilaa, jos ei pane vauhtia viimeisillä tunneilla. Ja sen takia monesti sillä omalle ajattelulle jää niin vähän lukiossa tilaa, kun on niin paljon asioita, mitkä pitää osata. Ja jos me tästä oltaisiin valmiita luopumaan, mä luulen, että me tehtäisiin paljon isompi palvelus kansakunnalle kuin paluuna 3-vuotiseen luokalliseen lukioon tai valtavaan isoon valinnaisuuteen. Hyvät kuulijat, viitattiin tässä jo äsken siihen, että rakenteellisiakin uudistuksia on tekeillä ja otetaanpa seuraava kissa pöydälle. Niin moni tässä maailmassa, kun Pentti Saarikosken sanoja mukaille voisi sanoa, että elämä on niin epätasaisesti valoisa. Ja niitä hyviä ja huonoja hetkiä, kun viisaa joka lähtöön, niin kyllä siinä iso haaste, kun lukiota ja ylipäänsäkin koulutusta mietitään, niin on ollut se, että vaikeina aikana on jouduttu myös koulutuksen puolella tekemään säästöjä. Ja en voi, en pysty, eikä mulla ole mitään tarvetta lähteä siitä, että puolustelisin niitä tehtyjä ja vielä tehtäviä säästöjä, koska me näemme, että kansakunnan pelastaminen on tietenkin taloudelliselta pohjaltaan se, joka pitää tehdä. Mutta samalla ne säästöt pitäisi tehdä niin, että me kuitenkin kestämme. Ja yksi niistä säästöistä on sellainen jännä juttu, että yhteiskunnallista keskustelua käydään tosi kuumasti siinä, että kunnilla on niin paljon tehtäviä. Ja toivon, että vaikka tällaisista pitkistä poliitikkojen puheista Arvo muistaa tuon taivaallista, mutta ehkä tämä kuntatehtävä juttu kuitenkin kirpaisee sydäntä joka kerta, kun se ääneen sanotaan. Nimittäin kaikki, sekä oma että kaikki muutkin eduskuntaryhmät, myös oppositioryhmät, ovat olleet yksimielisiä siitä, että kunnalla kun on niin paljon näitä tehtäviä, siitä voidaan karsia. Olen sydän syrjälläni tätä keskustelua katsonut, koska kuinka monta kertaa tällä tarkoitetaan sitä, että sitä hyvinvointiyhteiskuntaa karsitaan. Kuinka paljon me voidaan leikata siitä hyvinvointiyhteiskunnasta niitä tehtäviä pois, joita vuosikymmeniä ovat aikaisemmat sukupolvet rakentaneet. Olisitteko te olleet valmiita siihen, että lukiota käydään 3 vuoden sijasta esimerkiksi 2,5 tai 2 vuotta?
Mitä jos ammatillista kouluakin käytäisiin vain 2 vuotta? Mitä se väliä vaikka ammatillisella puolella jatko-opintokelpoisuutta ei sitten enää olisikaan kuin yleissivistäviä aineita, jos ollenkaan? Eikö se olisi aika suuri sääli niille 15,5-kesäisille, jotka valitsevat omaa uranpolkua? Toisaalta yhteiskunnassa on paljon tärkeitä tehtäviä, niin kuin iltapäivätoimintaa, kerhotoimintaa tai vaikka subjektiivisen päivähoito-oikeuden rippeitä. Niistä ei tule sellaisia summia, kun lähdetään hakemaan isoja kuntatehtäviä säästöjä. Ja mulla oli länget kaulassa 340 miljoonaa kuntatehtäviä vähennystä opetus- ja kulttuuriministeriön alueelta. Ja kun kulttuuripuoli on niin pikkuriikkinen, niin mitä ihmettä sitä yksi ministeri keksii, mistä tehtävistä me ollaan valmiita luopumaan. Nyt me joudumme tekemään temput. Mä en halua, että teidän lukiota tai edes pienempiä lukioita Suomessa lopetettaisiin, koska jokaisella paikkakunnalla pitäisi pystyä käymään myöskin vielä toisen asteen kouluja. Mutta koska kuntatehtäviä on niin paljon, niin nyt lähtökohta on se, että toisella asteella kaikkien ei tarvitse järjestää yksin lukio- tai ammatillista koulutusta, vaan voi järjestää kaverin kanssa kimpassa. Ja tästä me teemme vielä aika ison kansallisen surutyön, koska me ollaan nähty, että kunnilla on niin paljon tehtäviä. Ja mitä enemmän sitä huudetaan, sitä vähemmän täällä opetus- ja kulttuuriministeriön alalla alkaa olla tilanteita, joissa me voimme suojella sitä tärkeintä. Eli nyt on niin, että kaikki lukiot eivät ole enää vain yhden kunnan alla, vaan yksi lukio saattaa olla kaverien ketjussa niin, että useampi kunta järjestää sitä koulutusta. Ja se on musta tärkeintä, että pitäkää hyvänen aika huolta siitä, että löydätte itsellenne kumppanit, jotta saatte pitää huolta siitä, että täällä paikkakunnalla voidaan jatkossakin opiskella lukiossa. Hyvät kuulijat, poliitikkojen puheet on niin valtavan yleensä tylsiä. Mulla on tänne alkuperäisiin luutteihin kirjoitettu niin paljon kaikenlaista, että hyppään ne nyt yli. Ja halusin vielä puhua teille siitä tärkeimmästä, josta oikeastaan jo aloitin siinä alussa. Vaikka opetusministerillekin on tärkeää, että lukiossa opetetaan niin monenlaisia asioita ja annetaan hyvä yleissivistys ja pidetään huolta siitä, että perspektiivi on tarpeeksi laaja, jotta jokaiselle nuorelle syntyy se ulottuvuus, että hän pärjää ja osaa. Niin kyllä meillä tärkeintä rahakysymysten järjestäjien, oppiaineiden, kurssien lukumäärän sijasta on se, että miten me tarjotaan lapsille ja nuorille sellainen tunne, että he ovat lukioaikanaan saaneet olla sellaisessa paikassa hankkimassa ne valmiudet elämää varten, että he pärjäävät kaikissa olosuhteissa, kun jatkoa katsotaan. Miten me saamme tulevat nuoret olemaan elämän iloisia, intoisia, tiedon janoa ja halua pursuvia, sellaisia nuoria, joilla on halua, tahtoa ja ymmärrystä olla luomassa sekä omaa että sitä koko kansan tulevaisuutta. Sellaisia nuoria, joille kehittyy vahva moraalinen omatunto. Sellaisia nuoria, jotka kokevat, että he voivat olla ylpeästi yhteisön jäseniä. Sellaisia nuoria, että jokaiselle tulee tunne, että ketään ei jätetä. Ja tästä musta on kysymys. Ja kun teitä katson, niin mä olen iloinen myös, että meidän kansanedustajat on täällä osoittamassa sitä, että lukiokoulutus on yleissivistävää ja sillä on valtava iso merkitys, kun ajatellaan, että tämä sukupolvi tosiasiassa kantaa sitten meitä, kun me olemme siinä asemassa, että sitä uutta sukupolvea tarvitaan viemään eteenpäin tätä kansakuntaa. Ja siksi ei ole niin tärkeää aikuisena miettiä sitä, että
mitä me jätämme fyysisesti perinnöksi. Onko ne kesämökkejä, onko ne asuntoja, onko ne autoja vai mitä ne on. Tärkeämpää on se, että me jätetään jokaiselle nuorelle sellainen perintö, että joka ainoa pannaan opiskelemaan. Kuulkaa, vaikka henkilökohtaisesti huolehtien ja välittäen. Eikä anneta niiden nuorten masentua, vaikkei se ensimmäisellä tarttaiskaan. 40 000–60 000 nuorta sinne jonoissa odottavat korkeakoulupaikkaa. Ja nyt tänä syksynä ensimmäistä kertaa sitä summaa ruvetaan purkaa. Eli 3 000 paikkaa oli enemmän käytettävissä nyt syksyllä. Eka kertaa näitä korkeakoulupaikkoja. Eli meillä on aikuisina, vanhempina niin valtavan tärkeä tehtävä pitää yllä niitä positiivisia asenteita koulunkäyntiä kohtaan ja pitää yllä sitä nuoren motivaatiota ymmärtää, että ei ole parempaa, kuulkaa, uraputkea kuin se, että lähtee opiskelemaan. Sillä ei ole mitään merkitystä, mihin mennään opiskelemaan, mutta se, että jos ei mihinkään mennä, sillä on niin suuri merkitys, että sinne jonon jatkoksi ei ole mitään järkeä lähteä. Alle 30 100 000 nuorta on, kuulkaa, vailla kokonaan peruskoulun jälkeistä tutkintoa. Ja moni lukionkin käynyt luovuttaa lopulta ja ajattelee, että ei tästä tullutkaan sitä opiskeluputkea. Siksi on niin tärkeää, että me voitaisiin pitää huolta siitä, että joka ainoa nuori kokee, että heitä kannustetaan, heitä välitetään ja heille pyritään rakentamaan se tie eteenpäin. Ja sen takia paras perintö, mitä me voidaan jättää tulevalle sukupolvelle, on mahdollisimman hyvä ja korkea koulutus. Onnea vielä kerran teille. Kiitos hienoista ja tärkeistä ja kauniista sanoista, ministeri Kiuru. Seuraavaksi kuulemme laulun Jos nyt lähden kulkemaan. Sen ovat sanoittaneet ja säveltäneet lukiomme opiskelijat Vilhelmina Penttinen ja Saija Nousiainen osana syventävää musiikin kurssia. Laulu esittävät Vilhelmina Penttinen ja Emma Rätynen. Jos nyt lähden kulkemaan, ehkä uuden alun saan. Ja matka meitä täällä kuljettaa. Vihdoin pelko häviää, on niin paljon nähtävää. Ja luulen olen valmis lähtemään.
hetken vain lainassa, vierekkäin taivaassa unohtaa voi toisiaan. Eteenpäin kuljen ja menneen pois suljen ja jatkan mun matkaani vaan. Ei mene niin, kun usko haluttiin unelmiin, että päivät olis täynnä ikävää. Ei mene niin, kun usko haluttiin unelmiin, että päivät olis täynnä ikävää. Vieläkin oot sydämessäni. Loppusanat lausuu kunnanvaltuuston puheenjohtaja Jorma Kukkonen. Ja tässä kohtaa me, Lukion Mäki, haluammekin kiittää kunnanvaltuuston puheenjohtajaa ja valtuustoa, että olette mahdollistaneet lukiomme peruskorjauksen ja kehittämisen. Tervetuloa siis kunnanvaltuuston puheenjohtaja Jorma Kukkonen. Kiitos paljon sinulle. Arvoisa ministeri, hyvä juhlayleisö, kaikki tämän juhlan toteuttajat ja osaottajat. Sydämellinen kiitos siis kaikille teille tämän juhlan järjestämisestä ja ylöspanosta, myöskin niistä kahveista, joille kohta siitä. Erityinen kiitos opetus- ja kulttuuriministeri Krista Kiurulle, opetus- ja viestintäministeri. Tässä puhuu entinen kulttuuriministeriön poliittinen sihteeri, niin meinasi tulla vanhasta muistista. Opetus- ja viestintäministeri Krista Kiurulle. Olette omalla työllänne ja päätöksellänne osoittaneet, että haluatte antaa tukenne tällaisen pienen, mutta elämältään ja kulttuuriltaan vilkkaan pitäjän tulevaisuudelle ja nimenomaan ratsastukseen erikoistuneen lukion toiminnalle hyvin pitkäjänteisellä tavalla eteenkin päin. Sitähän tämä päivä ja tämä työ käytännössä merkitsee. En voi olla ilman pientä ehkä liikutustakin kertomatta siitä, mikä suuri ilo se oli kerran. Maalaiskylien tytöille ja pojille, kun pääsin tähän taloon. Omalle kylään. Olen omalla kohdallani aivan varma, että ilman tätä koulua, Rautalammin keskikoulua ja lukiota esimerkiksi minä en olisi voinut opiskella ylioppilaaksi. Siitä alkoi se tie, joka vei sitten yliopistoon ja työelämään ympäri maailmaa. Nyt on tullut aika palata juurille ja samalla voimien mukaan edistämään yhdessä nykyisten rautalampilaisten ja nuorien kanssa ympäri Suomea, jotka tänne tulette, sitten takaamaan sen, että myös tämän ajan lapset ja nuoret, niin kuin tässä kuulimme, saavat mahdollisuuden käydä koulua. Muuttuneista tavoista opiskella olemme saaneet tänään hyvän kuvan täällä myöskin avoimien ovien päivässä. Opetus- ja viestintäministerille on hyvä kertoa esimerkiksi se, mitä tapahtui integraatiolaskennan opetuksessa tänä aamuna tuolla yhdessä luokassa, kun olin sitä seuraamassa. Siellä näytettiin, kuinka 2 lähiseudun lukiossa voidaan seurata ja osallistua täältä jaettuun ja välittyyn opetukseen. Ja taas sitä, miten täällä osallistutaan jossakin toisessa lukiossa tapahtuvaan opetukseen. Tätä ilmeisesti
tarkoititte, kun puhuitte siitä muutoksesta, josta on kyse ja jolle me kaikki haluamme olla avoimia. Ja se huvittava piirre, mikä tuohon tilanteeseen tuli, niin oli yksi opettajan sivulause, kun hän sanoi, että tästä koulusta löytyy enää yksi liitu. Yksi liitu. Kaikki muu tapahtuu virtuaalisesti näiden välineiden, niiden tiettyjen kynien tai sormenpään avulla. Tätä on 50 vuodessa tapahtunut muutos kouluelämässä. Nyt on siis kiitoksen aika ja paikka kaikille teille tämän lukiomme uudistamiseen osallistuneille. Sanon nyt vaikka näin, että rakennussiivoojasta pääsuunnittelijaa. Jokaisen työpanos on ollut erinomaisen tärkeä. Ja erityisesti haluamme muistaa mielissämme ja toivottaa teille onnea ja menestystä, joille tämä on työpaikka. Olitte sitten henkilökuntaa, opetushenkilökuntaa, muuta henkilökuntaa tai opiskelijoita. Tämä on teitä varten. Siihen varustamiseen on osallistunut, ja huomatkaa, verovaroilla me saamme sen aikaan. Tämä kansakunta, niin päätöksentekijät Helsingissä kuin Rautalammin kunnassa, sen sivistyslautakunnassa ja myös kodeissa, kun ajatellaan sitä, mitä vanhemmat tekevät lastensa hyväksi ja ovat tehneet tälläkin paikkakunnalla ja kautta Suomen sen historian aikana, kun tämän kansakunnan sivistysperinnettä on ylösrakennettu. Kiitämme nyt erityisesti ministeri Kiurua vielä vierailusta antamalla hänelle pienen muistun tästä päivästä. Pyydän sivistyslautakunnan puheenjohtajaa ja rehtoria nousemaan ylös ja antamaan pienet muistut tästä käynnistä. Ja ihan lopuksi omalta paikaltani täältä sen verran, että meillä on siis, niin kuin varmaan kohta ilmoitetaan, kahvia, annamme sinne ministerin mennä edeltä. Tulemme hyvässä järjestyksessä perästä ja sitten kerron, että hän pistäytyy tämän jälkeen myöskin ratsastuskeskuksella ja työväentalolla, mutta vain pistäytyy, tilaisuuksia ei ole tämä enempää, koska se on toivomus. Ja sitten ihan lopuksi hyvää syksyä kaikille. Myös Jumalan siunausta jokaisen elämään ja työhön. Me ylläpidämme ja rakennamme maailmaa, jossa vallitsee sivistyksen jano, kaipuu ja ilo elämä. Kiitos. Noniin. Ja lopuksi vielä musiikkia. Sanotuksen tähän savolaisittain Lynyrd Skynyrdin kappaleeseen on tehnyt paikkakunnan oma yhtye Grand Merlin. Laulu esittää musiikin valinnaisryhmää.